vähän matkansa nimenomaan kaikista kohteista, että se on kullekin kuluttajalle omaa, että jos se laitetaan sinne jokaiseen televisioon, jokaiseen sarjaan, niin se hintavuotokalla kaikki alkaa, että sairaan. Ja kyllä musiikki ja harjoitus on samanlainen, että ne, jotka sitä haluaa kuulla, koska pitää olla heille on erillisiä tuotteita, eri päivänä, tehdä se laadukkaammin, niin kuin äsken hyvät kaikki, mitä se on, ne ovat kaikki valmiita. Kaikki suunnittelu, tuotekehitys, mitä tässä on vain niin, että niistä saadaan parempi ääni siellä tuotteessa. Tämä sisällä on tärkeää, koska se on ollut tätä päivää jo pitkään. Ja tavallaan, että nyt niin eletään sen kotiteatterin, niin sinä äänen toisen aallon harjalla ehkä ollaan pikkusen menemässä alaspäin siihen downgradeamassa tavallaan tätä, että mennään siihen 2+1 tai jokin järjestelmä, mistä puhuttiin. Mutta kyllä